8. päivä elokuuta 2014. Siellä on Harrilla nyt iso kala kiinni. Ehkä semmonen 6 kilon lohijalka. Hyvin taipuu vapa, kunhan ei katkeaisi. Siellä se menee. Taitaa olla jo tumma. Suuri osa nyt tähän aikaan on jo tummia. Tumma on. Se tarkoittaa sitä, että se lasketaan takaisin. Juhuu. Harri saa leikkiä catch and release -leikkiä. On iso. Keltapiotsi tästä. Kuulemma keltainen piotsi. Tämän syksyn loppukesän Otti Perho nymfi. Eikö se nymfi oo? Joo. Viime kesänä niihin keltaisiin ei ottanut ollenkaan jo. Piti olla kaikki valkoisia. Niin, ne ovat kesät erilaisia. Vapa taipuu. Riittääkö Harrilla voima habassa? Se on siinä ja siinä. Vai kuinka käy vaan? Voi ei, se on ihan kaksin kerran. Se ei niin vaan väsykkää tommonen iso kala. Vaikka on se kyllä aika rauhallinen verrattuna näihin kirkkaisiin menijöihin. Ois hyppyä ja pomppua nähty, niin nyt on tämmöstä vetelämpää menoa. Vai mitenkähän sitä kuvailis Harri? Kalojen kuningas. Oi kun se on kaunis. Ihanaa kun se pääsee vapauteen. Onko Välillä repäitä valokuvaakin sillä. Ota paina pois sitä päältä, niin ottaa kuvia. Ei ota yhtä aikaa. Ei. Sammuta.